Minulla ei ole mitään tekemistä täällä. Poistu heti mieheni huoneesta. Barbara, minä ainoastaan... Sinä olet huora, miesvaras, kirottu. Aiotko lähteä vai haluatko, että käsken sinun poistua nyt heti? Minä lähden kun haluan. Ei kukaan idiootti minua aja No kyllä ulos. olen idiootti, mutta olen hänen vaimonsa. Ja sinä olet lipevä tyrkky, karkea portto, Älä tule lähelleni. Minä se olin, joka löysi Javierin. Ja minä toin hänet tähän sairaalaan. Äläkä nyt teeskennele viatonta, haluatko? Koska sinäkin työskentelit baarissa. Vai oletko unohtanut striptiisen, jonka Kyllä, mutta se ei vie minulta oikeutta olla hänen vaimonsa. Rauhoittukaa te kaksi. Mutta minulla on oikeus olla täällä kanssasi, rakkaani. Hänen täytyy lähteä. Rauhoitu, Barbara. Hyvä, mutta sano tälle seikkailijalle, että häipyy, joko? Barbara on oikeassa. On parempi, että menen. Siinä se.